Jumalan antamaa iloa ja rauhaa jokaiselle. Rauhaa. Tuolla Porissa päin ja varmasti ympäri Suomea on ollut tällaiset Black Friday-viikot. Ollaan pyritty luomaan tällaista ostosmaniaa, että ihmiset ostaisivat paljon erilaisia tuotteita ja nykyään on todella varmasti kaikilla osa-alueilla saatavissa sitten ihan suurin piirtein maitopurkista autoon asti, että ja siltä väliltä sitten mitä sais ihmisille kaupattua. Ja ihmiset ovat olleet liikkeellä ja ostaneet sitten erilaisia tuotteita. Tuli tässä kesällä 15 vuotta naimisissa oloa täyteen ja muistan ensimmäisen yhteisen joulun, kun siinä tuoreena poikamiehenä sitten ostin vaimolle joululahjaksi paistin pannun ja pölynimurin ja sitten ihmettelin aattona, että miten se nyt vähän on tommonen yrmeä ilme, että ajattelin, että ostan parhaat mahdolliset tämmöiset kodinkonevälineet, millä on hyvä työtä tehdä ja kyllähän niistä kiitti ja sillain, mutta jotenkin ei ehkä jotenkin tuntunut, että se olisi ihan niin kuin kymppiin nasahtanut nuo ostokset. Mutta pikkuhiljaa sitten elämä on opettanut ja on pikkuhiljaa mennyt vähän romanttisempaan suuntaan nämä ostokset sitten minullakin. Mutta tuli oikein mieleen sitä, että Herra haluaisi meille tänään, ja mikä ihmeellistä, antaa lahjana jotakin sellaista, todella tärkeää, iäti kestävää, joka todella voi meidät rikkaaksi tehdä ja täyttää meidän syvimmät tarpeemme ja todella se, mikä on kallisarvoista ja tärkeää. Jeesus sanoo täällä ilmestyskirjassa 3. luku ja jakeessa 18. Minä neuvon sinua ostamaan minulta kultaa tulessa puhdistettua, että rikastuisit. Ja valkeat vaatteet, että niihin pukeutuisit, eikä alastomuutesi häpeä näkyisi, ja silmävoidetta voidellaksesi silmäsi, että näkisit. Tässä Jeesus sanoo 3 tällaista keskeisintä, arvokkainta ja tärkeintä asiaa, mitä ihminen voi saada. Ja mikä ihmeellisintä, ne ovat lahjana vastaan otettavaksi. On todella tällainen Black Friday-viikko, mutta niin kuin pitkä perjantaista sanotaan, että se on Good Friday. Hyvä perjantai. Sanoma siitä, että Jeesuksen nimen ja veren kautta ihminen saa kaikki synnit anteeksi. Valkeat vaatteet, että hän saa niihin pukeutua. Hän saa silmävoidetta voidellakseen silmänsä, että hän näkee oikein. Niin kuin tuo orjalaivan kapteeni Newton, kun hän tuli uskoon, niin hän sanoi, että mä kuuro sokea sain ihmeen kokea, nyt kuulla nähdä voin. Ja hänen elämänsä tärkeimmäksi asiaksi tuli elävän Jumalan palveleminen. Rakkaat ystävät, mikä on meille tällaisena aikana kaikkein tärkeintä? Mikä on meille kaikkein tärkeintä tällaisena aikana? Sanottiin tuosta Laodikean kaupungista, että se oli hyvin rikas kaupunki. Siellä oli tuo silmävoidekeskus, siellä oli tällainen fryykialainen silmäpulveri tai tällainen, mikä oli oikein maan kuulu tällaisesta silmävoiteesta. Mietin Suomenkin tilannetta. Suomi on ollut pitkään maailman niin kuin johtavia tällaisia terveydenhoidossa olevia maita. Suomesta on pitkään pidetty hyvää huolta. Meillä on täällä kaikenlainen sosiaaliturva ja hyvää elämää, rauhallista elämää olemme saaneet viettää. Mutta tietääkö tänä päivänä suomalaiset, mitä meille oikeasti kuuluu? Jeesus nimittäin sanoo täällä 3:17 tällaisen niin kuin asian, että sinä sanot, minä olen rikas, minä olen rikastunut, enkä mitään tarvitse, etkä tiedä, että juuri sinä olet viheliäinen, kurja, köyhä, sokea ja alaston.
on traagisinta, jos me itse emme näe oikealla tavalla meidän tilaamme täällä Suomessa. Olen huomannut, että hengellisessä työssä ja palvelutehtävässä on ensiarvoisen tärkeää tuntea kaksi asiaa. On tärkeää tuntea oman sydämensä hengellinen tila, mutta on vielä tärkeämpi tietää, mitä mieltä Jeesus on minun sydämeni rikkaudesta ja tilasta. Jeesus aina tietää ja tuntee paremmin. Ja sen tähden minä olen jotenkin rukoillut omassa elämässä, että minä voisin nähdä tärkeäksi sen, minkä Jeesus näkee tärkeäksi. Etten ajattelisi niin, että minä olen rikastunut enkä mitään tarvitse. Onko vanhurskauden nälkä, onko jano Jumalan puoleen? Näenkö sen, mikä todella on tärkeää Jumalan edessä omistaa tai lahjana myöskin vastaan ottaa? Olen saanut itse tulla uskoon 9-vuotiaana poikana, uskovaisen kodin lapsi, ja sain lasten leirillä tulla uskoon, ja tapahtui kaksi muutakin merkillistä asiaa. Herra täytti pyhällä hengellä ja antoi kutsun hengelliseen työhön. Mä muistan, kun olin noin 9-vuotias poika, ja todella sanoin Herralle sydämestäni saakka, että Herra, minä haluan sinun tahtoasi tehdä elämässäni. Minä tahdon oikein niin kuin noudattaa sitä polkua, mitä pitkin sinä tahdot minut viedä. Ja koin heti joten sellaisena pienenä poikasena sitä, että Herra kutsuu sanan julistajaksi ja sanan opettajaksi. Ja koin samalla, että aivan kuin Jumala olisi kysynyt, että olisiko sinulla jotain toivetta, että mitä minä voisin tehdä sinulle. Ja olin siellä maalaispaikkakunnan pieni poika, ja minä sitten vastasin Jumalalle, että olisi oikeastaan kaksi toivetta. Että sitten sillä paikkakunnalla, mihinkä sitten meidän hengellistä työtä tekemään, niin jos siellä olisi Hesburger ja jääkiekon SM-liigajoukkue. Jos tällaista kaksi toivetta voisi, niin se olisi tosi hieno asia. Ja Jumala kuulee sellaiset pienetkin huokaukset. Ja sitten kun aikoinaan Raamattukoulusta valmistuin, niin Porista otettiin yhteyttä. Vapaaseurakuntaan tarvittiin nuorisotyöntekijää. Ja 2005 vuonna menin sinne, ja sieltä löytyi noin 10 Hesburgeria sitten. Ja mikä merkillisintä, ässät, jotka oli pitkään raapinut siellä vähän ei ollut kovin hyviä vuosia, niin meni heti sinä vuonna loppuotteluun. Ja nappasi SM hopeaa sitten sinä vuonna sillä kaudella sensaatiomaisesti. Ja oli sitten vajaa 5 vuotta siellä nuorisopastorina, sitten menin ensimmäiseen pastorin paikkaan tuonne Kauhavalle, ja siitä 3 vuoden päästä sitten takaisin Poriin pastoriksi, ja sillä toisella kaudella sitten niin ässät jyräsi heti Suomen mestaruuteen, että se me hopea kirkastui vielä kullaksi, että on jäänyt nuo provikat pyytämättä, että heti oli siunaus mukana, mutta jotenkin sitä, että se oli pienen pojan pyyntö, että jos olisi Hesburgeria ja SM-liigajoukkue, mutta koko ajan on aivan kuin kanavoitunut niin kuin vähän sitten jo hengellisempäänkin puoleen sitä, että on ollut rukous sitä, että löytäisi sellaisen hengellisen rikkauden ja sitä, mitä Jeesus ymmärtää ja tahtoo antaa. Että sen löytäisin elämässäni, koska se on kaikkein tärkeintä ja kallisarvoisinta. Missä on minun rikkauteni tänä päivänä? Mitä asioita tavoittelen elämässäni? Mitä kohden elämäni suuntautuu? Mitä kohden haluan niin kuin kokonaan ja kaikkeni antaa? Siitä on kysymys. Onko minulla rikkautta Jumalan tykönä? Missä on minun rikkauteni tänä päivänä? Onko se minun aivan sellainen niin kuin aarteeni se, että minä saan tehdä Jumalan tahdon elämässäni ja toteuttaa sitä tehtävää,
antaa kokonaan ja kaikkeni Jumalan käyttöön. Sitä, millä on iankaikkista merkitystä. Sitä, mikä on tärkeää. Kerran me kaikki kuolemme ja armosta me kaikki saamme pelastua, kun olemme Jeesukseen laittaneet turvamme. Mutta sitten myöskin, että meiltä kysytään, että missä meidän rikkautemme on. Onko se Jumalan tykönä? Mihin olemme antaneet tässä ajassa aikamme, rahamme ja voimamme? Ja jotenkin on niin kuin tällainen rukous ollut oikein viime aikoina, että Herra, minä tahdon ostaa sitä kaikkein tärkeintä. Kultaa tulessa puhdistettua, valkeat vaatteet, että niissä saisin olla. Ja silmä voidetta, että oikein näkisin tässä ajassa, kuinka tulee tehdä. Ja uskon, että näitä Jeesus tahtoo meille kaikille oikein niin kuin kirkastaa tänä päivänä. On todella tärkeää, että meidän sellainen niin kuin hengellinen näkökyky, että me näemme samalla tavalla kuin Jeesus näkee. On tuolla Porissa nyt kolmatta kautta valmentanut Suomen ykkösseurassa naisten pesäpallossa, niin siellä pesäpallovalmentajana, ja mulla on siellä tällaisia 13-vuotiaita junioreita valmennuksessa, ja välillä joku sitten pelaaja saattaa sanoa, että kyllä minä tiedän, miten lyödään oikein, ja kyllä minä tiedän, miten tulee heittää, ja kyllä minä tiedän, mitenkä tämä asia pitää hoitaa. Ja lapsi ja nuori ei aina ajattele sitä, että ehkäpä tuo, joka on yli 30 vuotta kuitenkin seurannut, niin ehkä sillä saattaa kuitenkin silmää olla, että sekin saattaa nähdä jopa paremmin, että miten se lyöntitekniikka lähtee ja miten kaikki pitää tehdä. Ja tässä tämä Laodike oli vähän, että kyllä minä tiedän nämä asiat, miten ne pitää hoitaa. Mutta Jeesus näki aivan niin kuin toisella tavalla ja tarjosi sille aivan kuin sellaista parannuksen mahdollisuutta. Ja todella näin, niin on tärkeää se, että emme aivan kuin tuudittaudu sellaiseen, miten itse näemme ja miten itse ajattelemme, vaan todella nöyrästi sanomme, että Jeesus, sinä tiedät paremmin, sinä tiedät Herra kaiken ja sinä tiedät, kuinka minun tulee vaeltaa ja mikä on kaikkein tärkeintä elämässäni. Ja Herra, ohjaa ja neuvo sinä minua, koska sinä tiedät parhaiten. Onko meillä tällainen nöyrä rukous ja pyyntö elävän Jumalan puoleen? Näitä kolmea asiaa Jeesus siis todella halusi, että seurakunta aivan kuin ostaa, ei rahalla vaan lahjana vastaanottaa. Jeesus on ne jo maksanut, mutta kuitenkin tavallaan se maksaa kaiken, että me annamme elämämme hallintavallan. Alkuseurakunnalla oli yksi tunnuslause, Jeesus on Herra. Silloin minulla ei ole valtaa elämääni, jos Jeesus on minun Herrani. Ja haluan vilpittömästi ja ehyellä sydämellä häntä seurata. Silloin hän saa niin kuin määrittää ja sanoa, mikä on hyvää ja tarpeellista ja otollista minun elämässäni. Ja näitä erilaisia seurakuntia siellä ilmestyskirjassa. Smyrna oli aineellisesti köyhä, mutta hengellisesti rikas. Ja taas Laodike oli aineellisesti rikas, mutta hengellisesti köyhä. Mutta nyt todella näitä kolmea asiaa, mitkä Jeesus neuvoi seurakuntaa ostamaan ja haluaa varmasti, että mekin näitä hankkisimme ja saisimme omaksemme. Mitä tarkoittaa, että ostaisimme kultaa? Kultahan oli arvokkain metalli ja kallein asia, mitä voitiin saada. Jotenkin ajattelen, että se kuvastaa meidän uskoamme. Yli kaiken varjeltavan varjele sydämesi, sillä sieltä elämä lähtee. Ja Jumala tahtoo meidän uskoamme kasvattaa. Usko Jeesukseen on elämän kallisarvoisin asia. Täysi kulta meidän elämässämme. Mutta se tarvitsee myöskin puhdistusta. Kultahan valmistetaan siten, että se laitetaan nämä kultahiput kuumaan uuniin,
laitetaan sulate sekaan ja kovassa lämpötilassa sulate nostaa kullan epäpuhtaudet, kuten nikkelin pintaan, ja sitten ne kaavitaan pois. Puhdas kulta on painavaa ja se jää pohjalle. Ja juuri tällaista työtä Jumala pyhän hengen kautta meidän sisimmässämme tekee. Pyhä henki nostaa epäpuhtaudet pois ja meistä voi tulla sellaisia kuin Jumala tarkoitti. Millaista on puhdas kulta? Ilmestyskirja 21 ja 21 sanoo näin. Ja ne 12 porttia olivat kaikki 12 helmeä, kukin portti oli yhdestä helmestä, ja kaupungin katu oli puhdasta kultaa, ikään kuin läpikuultavaa lasia. Puhdas kulta on läpinäkyvää, lujaa, mutta pehmeää. Ja uskon, että tällaista Jumala tahtoo meissä vaikuttaa, että meidän elämämme voisi olla tällaista läpinäkyvää. Olisimme tietyllä tavalla sydämessämme, semmoinen sydämen kovuus saisi murtua meissä. Olisimme pehmeitä, mutta kuitenkin lujia ja läpinäkyviä omassa elämässämme. Sitten Herra haluaa sitä, että meidän uskomme olisi kestävä. Kestävää uskoa ei saada muuta kuin tulessa puhdistumisen kautta. Pietari kirjoittaa ensimmäisen Pietarin kirjeen ensimmäisessä luvussa ja jakeessa 6 näin. Sen tähden te riemuitsette, vaikka te nyt, jos se on tarpeellista, vähän aikaa kärsittekin murhetta moninaisissa kiusauksissa, että teidän uskonne kestäväisyys koetuksissa havaittaisiin paljon kallisarvoisemmaksi kuin katoava kulta, joka kuitenkin tulessa koetellaan ja koituisi kiitokseksi, ylistykseksi ja kunniaksi Jeesuksen Kristuksen ilmestyessä. Uskonne kestäväisyys koetuksissa havaittaisiin todella paljon kallisarvoisemmaksi kuin katoava kulta. Ei kiusaukset ja koetukset täällä maan päällä koskaan mukavalta tunnu elämässämme, mutta niiden kautta Jumala kasvattaa meissä kaikissa kestävyyttä, jota tarvitsemme. Roomalaiskirje 5:3 sanoo näin, eikä ainoastaan se, vaan meidän kerskauksemme ovat myös ahdistukset, sillä me tiedämme, että ahdistus saa aikaan kärsivällisyyttä, mutta kärsivällisyys koettelemuksen kestämistä ja koettelemuksen kestävinen toivoa. Mutta toivo ei saata häpeään, sillä Jumalan rakkaus on vuodatettu meidän sydämiimme pyhän hengen kautta, joka on meille annettu. Eli tällä tavalla, rakkaat ystävät, Jumala tekee työtä meidän elämässämme, jotta mekin saisimme kestävän uskon. Tuo tulessa puhdistaminen saattaa tuntua pelottavalta meistä, mutta rakkaat ystävät, me tiedämme, että silloin kun meitä viedään erilaisiin koetuksiin, niin silloin Jumala on meidän kanssamme niissä kaikissa. Raamattu antaa hienon esimerkin Danielin kirjassa, kun nuo juutalaiset nuorukaiset Sadrak, Meesak ja Abednego laitettiin sinne 7-kertaisesti kuumennettuun pätsiin, mutta selvisivät vahingoittumattomina ja Jeesus kirkastui siellä heidän elämässään. Danielin kirja 3:24 kuningas sanoo näin. Silloin kuningas Nebukadnessar hämmästyi ja nousi kiiruusti ylös ja lausui hallitusmiehille sanoen, emmekö heittäneet 3 miestä sidottuina tuleen? He vastasivat ja sanoivat kuninkaalle, totisesti kuningas. Ja hän vastasi ja sanoi, katso minä näen 4 miestä kävelevän vapaina tulessa, eivätkä he ole vahingoittuneet ja 4 on näöltänsä niin kuin Jumalan poika. Tulessa me vapaudumme myöskin sellaisista vääränlaisista siteistä, tämän maailman siteistä, jotka niin helposti meitä kaikkia houkuttavat.
Tämä maailma sitoo meitä erilaisiin asioihin, vangitsee hänen tahtoansa tekemään ja ohjaamaan niin kuin meidän elämämme tavoitteetkin tämän maailman ajan mukaan. Mutta tulee, kun Jumala vie meidät tuleen, me näemme siellä, että nämä siteet tähän maailmaan katkeavat. Ja näemme sitä, mikä on arvokasta ja mikä erikoisinta. Me näemme sen, että Jeesus itse on meidän kanssamme näissä tilanteissa. On sitäkin oikein ihmetellyt, kuinka tuota rakasta sisartamme Päivi Räsästä, kun on oikein grillattu. Ja hän on oikein näissä kuumissa koetuksissa ollut. Ja sitten on katsellut tiedotusvälineistä, uutisista, kuinka hänen kasvonsa aivan kuin loistavat sellaista iloa ja rauhaa ja Kristuksen niin kuin sellaista vapautta ja oikein niin kuin heijastuu Jeesus hänen elämässään. Ja sitten taas kun jossakin toisessa kuvassa oli tämä valtakunnan syyttäjä, niin kyllä täytyy sanoa, että kyllä uskovan kasvot ovat hieman erinäköiset kuin mikä tämän maailman ihmisen kasvot ovat. Sielläkin tulessa Jumala on ihmeellisesti kirkastanut Jeesusta ja Jumalan sanaa. Me emme, rakkaat ystävät, välty tältä. Ja on hyväkin asia, että meidän uskomme kestäväisyys koetuksissa havaitaan kallisarvoisemmaksi kuin katoava kulta. Olen lukenut Raamattua säännöllisesti. Mulla on aina semmoinen taktiikka Raamatun luvussa, että aloitan alusta ja menen loppuun ja sitten taas aloitan. Ja muistan erään kerran, kun olin Sakarian kirjan 13. luvussa. Ja siellä jakeessa 18 ja 8 ja 9 sanotaan tällaiset erikoiset sanat, joka on varmasti profetaalinen sana ihan siihen maailman loppuhetkiin, mutta vielä kerron tässä, että miksi se jotenkin oikein kolahti omaa sisintä. Täällä sanotaan näin. Ja näin on käyvä koko maassa, sanoo Herra. Kaksi osaa siitä hävitetään ja saa surmansa, mutta kolmas osa siitä jää jäljelle. Ja sen kolmannen osan minä vien tuleen. Minä sulatan heidät niin kuin hopea sulatetaan ja koettelen heitä niin kuin kulta koetellaan. He huutavat avuksi minun nimeäni ja minä vastaan heille. Minä sanon, se on minun kansani ja se sanoo, Herra minun Jumalani. Ja kun minä olin tämän Raamatun paikan lukenut omassa järjestelmällisessä Raamatun lukemisessani, niin menin sitten seuraavana päivänä seurakunnan toimistolle ja aukaisin Ristin voitto-nimiseen helluntaiherätyksen lehden, jonka kannessa oli otsikko kolmas osa maailman väestöstä on kristittyjä. Minä juuri luin, että sen kolmanneksen minä vien tuleen ja puhdistan sen. Minä käsitin sen, että näin Herra tekee myöskin kristikunnan kohdalla, että hän totisesti vie sen sulattaa ja niin kuin hopea sulatetaan ja koettelee niin kuin kulta koetellaan. Ja sitten mitä tapahtuu? Jumalan kansan tärkeimmäksi asiaksi tulee. He huutavat avuksi minun nimeäni ja minä vastaan heille. Minä sanon, se on minun kansani ja se sanoo, Herra on minun Jumalani. Tänä päivänä me emme näe vielä sellaista Herralle aivan kuin rakastunutta ja pyhittynyttä kansaa, jonka suurin ilo on se, että ilo Herrassa on meidän väkevyytemme ja semmoinen niin kuin Jeesuksen lähellä eläminen ja se, että kuuluu Jumalalle, on tärkein asia elämässä. Mutta ehkä se tulee sen kautta, että Jumala aivan kuin vie tällaiseen tuleen ja puhdistaa kaikesta sellaisesta maailmallisuudesta ja tällaisesta, mikä vielä meitä, niin kuin Raamattu sanoo meille, että ette voi palvella kahta Herraa. Mutta tämän jälkeen he huutavat avuksi ja se sanoo, minun kansani, tai Jumala sanoo, se on minun kansani, ja kansa sanoo, Herra minun Jumalani. Ja siksi on hyvä asia se, että
meidät viedään tähän Jumalaan tuleen puhdistettavaksi, jotta tärkein asia meidän elämässämme, usko Jeesukseen, kirkastuu ja on ykkösasiana meidän elämässämme. Jeesus kehoittaa ja sanoo, että me ostaisimme tai saisimme lahjana häneltä valkeat vaatteet, ettei alastomuuden häpeä näkyisi. Tiedämme siellä paratiisissa, kuinka ihminen lankesi synti ja häpesi alastomuuttaan. Ja Jumala teki ihmiselle nahasta puvun, johon pukeutua, mutta kuitenkaan tällainen eläinuhri ei ollut lopullinen Jumalan sovitus, vaan kun Jeesus tuli tänne alhaalle maan päälle, hebrealaiskirje 10 ja 5 ja 6 sanoo, sen tähden maailmaan tullessaan hän sanoo, uhria ja antia sinä et tahtonut, mutta ruumiin sinä minulle valmistit. Polttouhreihin ja syntiuhreihin sinä et mielistynyt. Silloin minä sanoin, katso, minä tulen, kirjakääreen on kirjoitettu, sinun tahtosi, minun Jumalani, minä teen mielellä. Tässä Jeesus oli tuo, joka toi meille nuo vaatteet, että me niihin pukeutuisimme, ettei alastomuuden synnin häpeä näkyisi meidän elämässämme. Todella Jesajan kirja 61 ja 10 sanoo, minä iloitsen suuresti Herrassa, minun sieluni riemuitsee minun Jumalassani, sillä hän pukee minun ylleni autuuden vaatteet ja verhoaa minut vanhurskauden viittaan. Jumala siis antaa meille tämän puvun lahjaksi silloin, kun me tunnustamme syntimme ja haluamme elämämme Jeesukselle luovuttaa, niin suuremmoisin asia on se, että tämä vanhurskauden lahjavaate, Jumala pukee sen meidän jokaisen yllemme. Kiitos Jumalalle. Se on meidän ilomme ja riemumme tänään, että saamme olla puettuina Jumalan antamaan vanhurskauden vaatteeseen. Ja sitten on vielä tärkeää se, että tämä vaate pysyy puhtaana meidän elämässämme. Ilmestyskirjassa 7. luvussa sanotaan tällainen ratkaiseva asia niistä ihmisistä, jotka kerran seisovat elävän Jumalan kasvojen edessä. Näille ihmisille on leimallista yksi asia. Ilmestyskirja 7, 13 ja 14 sanoo, ja yksi vanhimmista puhui minulle ja sanoi, keitä ovat nämä pitkiin valkeihin vaatteisiin puetut ja mistä he ovat tulleet? Ja minä sanoin hänelle, Herrani, sinä sen tiedät. Ja hän sanoi minulle, nämä ovat ne, jotka siitä suuresta ahdistuksesta tulevat. He ovat pesseet vaatteensa ja valkaisseet ne karitsan veressä. Kiitos Jumalalle. Ei ollut se asia, etteikö ne olisi koskaan niin kuin tullut matkapölyä tai jotain tahraa tullut siihen vaatteeseen. Niin kuin meillä kaikilla tulee herkästi jotakin sellaista syntiä tai joku sellainen asia tulee niin herkästi tässä maailmassa. Mutta ratkaisevinta on se, että ne, jotka ovat tulleet Jeesuksen tykö, ovat pesseet vaatteensa ja valkaisseet ne karitsan veressä. Ne saivat kerran olla elävän Jumalan edessä. Eikö tämä ole, ystävät rakkaat, kallisarvoisinta ja tärkeintä, mitä meidän tässä ajassa tulisi tavoitella? Että olisi nämä puhdistetut, valkeat vaatteet Jeesuksen edessä. Tänäänkin meillä on tarjolla Jeesuksen veren kautta pääsy kaikkein pyhimpään. Tänäänkin meillä on puhdistus Jeesuksen veressä. Täällä laulettiin ihania lauluja, näitä hengellisiä lauluja. Kun minä tulin silloin 9-vuotiaana uskoon, niin minulla oli yksi sellainen oikein suosikki hengellinen laulu. En nyt laula sitä tässä, mutta pyysin aina, että kotona laulettaisiin sitä laulua. Ja se laulu oli hengellisestä laulukirjasta tällainen laulu. Kun raskaina painoivat tunnollani, nuo syyttävät syntini rikokseni, niin rukoilin Herra mua käy auttamaan. Hän nosti ja pelasti kahleista maan. Hän synnin liejusti
musta mun pelasti ja kallio pohjalle asetti. Nyt riemuin sieluni laulaa saa. Oi kiitos laulua, hallelujaa. Eikö ollut tällainen tyypillinen lastenlaulu, niin kuin meilläkin on kaksi tyttöä, niin on näitä tuutuu tupakkarullaa piti laulua, mutta minulla oli tällainen laulu. Laulu Jeesuksen verestä, joka puhdisti. Ja 35 vuotta myöhemmin, niin tämä laulu on edelleenkin minun lauluni, jota minä haluan laulaa. Ja kiitän siitä, että Jeesuksen veri pesee puhtaaksi kaikesta synnistä. Ja välillä on miettinyt tätä aikaakin, hengellistä aikaa, kun minä on ekaa kertaa täällä Virrolla, mutta minä olen tottunut, että minä puhun asiat niin kuin ne on. Niin minä olen välillä ihmetellyt sitäkin nykypäivän niin kuin tällaisessa hengellisessä tilaisuuksissa, niin kun ihmisten puolesta rukoilee, niin erittäin harvalla on sellainen niin kuin herkkyys ja Jumalan edessä sellainen arkatunto. Yhä harvemmin ihmiset tulevat alttarille niin kuin katumaan syntejä, pyytämään anteeksi sitä, miten on vaeltanut Herran edessä, pyytämään anteeksi sitä, että saisi todella synnit anteeksi ja Jeesuksen veri puhdistaisi kaikesta synnistä. Paljon tullaan kyllä rukoilemaan ja on hyvä asia rukoilla erilaisten sairauksien puolesta. On tärkeää rukoilla johdatusta työpaikkaa. On ihana asia rukoilla tuota johdatusta elämään, puolisovalintaan. Mutta kyllä minusta, rakkaat ystävät, kaikkein keskeisintä ja tärkeintä olisi se, että on lyhyet tilivälit Jumalan kanssa. Niin lyhyet, että niin kuin Raamattu sanoo, puhdas sydämiset näkevät Jumalan. Mutta elämme ajassa, jossa pelkään, että Jeesuksen sanoma Laodikean seurakunnalle on tämä, että seurakunta itse sanoo, minä olen rikastunut, enkä mitään tarvitse. Ja Jeesus sanoi, että sinä et tiedä, että sinä et elä siinä tilassa, missä minä näen, minun tuli silmäni näkevä. Ja me elämme ajassa nyt, jossa Raamattu sanoo Efesolaiskirjeessä 5. luvussa, että elämme aikaa, jossa seurakunta puhdistetaan, että Herra saisi eteensä seurakunnan puhdistettuna, jossa ei ole tahraa eikä ryppyä. Se ei ole tämän ajan tällainen mieluinen sanoma, jota ihminen haluaisi kuulla. Mutta minä olen jotenkin koko ajan, niin kuin, en enää niinkään rukoile näitä hesburgereita ja jääkiekkojuttuja, vaan minä rukoilen sitä, että saisin jotenkin, niin kuin, mulla tämä on mennyt niin kuin entistä kapeammaksi tämä homma, mutta minä olen jostakin lukenut Raamatustakin, että Jeesuskin kehoitti menemään ahtaasta portista sisälle, että tuntuu, että justiin tänä päivänä seurakunnassa valittiin, että mitä joululauluja laulettiin, niin otettiin ihan näitä kansan suosikkilauluja pois sen tähden, että niissä ei laulettu siitä, mistä joulussa on kysymys, että teille on syntynyt vapahtaja, joka on Kristus Herra. Välittämättä onko ne kansan suosikkeja, mutta seurakunnan tehtävä edelleenkin maan päällä on saarnata sanomaa Jeesuksesta ja veren voimasta, joka puhdistaa ihmisen kaikesta synnistä puhtaaksi. Ja sen tähden tämä on se, joka on jotenkin minun sydämelläni hehkunut ja halunnut tätä kohden mennä elämässäni. Ne pääsevät Herran tykö, jotka ovat puetut pitkiin valkeihin vaatteihin, ovat pesseet vaatteensa ja valkaisseet ne karitsan veressä. Eikö tämä ole tärkein asia, mikä meidän elämässämme tulisi olla? Eikä aina se, mitä tässä ajassa tapahtuu. Ja silti on hyvä asia turvata kaikessa, rukoilla kaikessa ja näin, mutta kyllä etsiä ensin Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskautta ja luottaa, että kaikki muu siinä ohessa meille annetaan. Silmä voidetta vielä voidellakseen, silmät, että näkö palautuisi. Me elämme ajassa, joka on valheen sokaisema aika. Ajassa, jossa on aivan kuin vääristetty
Se, mikä on arvokasta, se on kadonnut, ja se, mikä on arvotonta, on laitettu ykkössijalle. Nyt jos koskaan tarvitaan seurakuntana ja yksilöuskovina sitä, että näkisimme niin kuin Jeesus näkee. Näkisimme oikein tässä ajassa, niin kuin Jumala kehoittaa, että näkisimme oikein. Tarvitsemme sellaista oikein hengellistä kaihileikkausta, että me olisi niin kuin Eeli siellä, joka vanhoilla päivillään ei enää nähnyt kunnolla. Vaan mitä vanhemmaksi tulemme, niin sitä paremmin meidän tulisi nähdä, eikö totta? Tässä ei ikänäkö eikä mikään, vaan hengellinen näky pitäisi parantua jatkuvasti meidän elämässämme. Ja niin uskoon tulon jälkeenkin todella vaeltaa katse Jeesuksessa. Hebrealaiskirja 12:1 ja 2 sanoo näin. Sen tähden, kun meillä on näin suuri pilvi todistajia ympärillämme, pankaamme mekin pois kaikki, mikä painaa, synti, joka niin helposti kietoo, ja juoskaamme kestävinä edessä olevassa kilvoituksessa, silmät luotuina uskon alkajaa ja täyttäjää Jeesukseen, joka hänellä olevaa, tarjona olevan ilon sijasta kärsi ristin häpeästä välittämättä ja istui Jumalan valtaistuimen oikealla puolella. Onko katse oikeaan päin sinulla tällä hetkellä? Onko katse Jeesuksessa vai tässä maailmassa? Meidän, se mihin me annamme aikamme, rahamme ja voimamme, riippuu täysin siitä, missä meidän katseemme, mihin se on suunnattu. Saako Jeesus tänään nostaa meidän katseemme uskon alkajaan, täyttäjään ja täydelliseksi tekijään? Mikä vie meidän hengellisen näkökyvyn välillä on tällainen murhe ja huokaus. Täällä Emmauksen tien kulkijat Luukas 24:15 sanoo, heidän keskustellessa ja tutkiskellessa tapahtui, että Jeesus itse lähestyi heitä ja kulki heidän kanssansa. Mutta heidän silmänsä olivat pimitetyt niin, etteivät he tunteneet häntä. Niin hän sanoi heille, mistä te siinä kävellessänne puhutte keskenänne, niin he seisahtuivat murheellisena muodoltansa. Ja näin käy ihmiselle, joka ei aivan kuin hengellisellä silmillä näe Jeesusta. Silloin niin herkästi sellainen murhe ja ahdistus ja kaikki sellainen ottaa meidän sydämemme valtaan ja pimentyy aivan kuin sellainen usko. Mutta kiitos Jumalalle, jos joku on tänään täällä murheenmielellä, mutta olet halunnut kuitenkin kulkea matka seurueessa mukana, niin ei Jeesus silti mihinkään hävinnyt ole. Kyllä hän kulkee meidän kanssamme, vaikka meidän silmiltämme olisi välillä kätketyt. Niin kuin emme voi mitään sille, että välillä tulee niitä harmaita päiviäkin uskon elämässä ja emme aivan kuin aisti, emmekä näe, emmekä tunne, että missä Jeesus on, mutta hän kuitenkin kulkee ja on meidän kanssamme lupauksensa mukaan jokaisena päivänä maailman loppuun asti. Mutta hän haluaa myöskin näyttää meille lävistetyt kätensä, että hän edelleenkin on meidän kanssamme ja todella kulkee meidän kanssamme jokaisena päivänä maailman loppuun saakka. Toisen kuningasten kirjan 6:15 sanoo, Jumalan miehen palvelijasta, joka nousi varhain, meni ulos ja sotajoukko, hevoset ja sotavaunut piirittivät kaupunkia. Ja hänen palvelijansa sanoi, voi herrani, mitä nyt teemme? Ja hän sanoi, tämä Elisa sanoi tälle palvelijalle, että älä pelkää, sillä niitä, jotka ovat meidän kanssamme, on enemmän kuin niitä, jotka ovat heidän kanssaan. Tuntuu välillä, että on uskovia, joiden suurin virsi ja ylistysvirsi on se, kuinka vihollisen voima on kasvanut tässä maailmassa. Hei, mitään muuta kuin valittaa vaan tätä ajan kurjuutta ja pahuuden henkeä, joka tässä ajassa vallitsee. Mutta edelleenkin on niin, että niitä, jotka ovat meidän kanssamme, on enemmän kuin niitä, jotka ovat tässä maailmassa. Jeesuskin sanoi, että hän voisi heti tilata niin kuin tuhansittain enkeleitä tähän, jos hän haluaisi, ja se olisi Jumalan tahto. Mutta Jeesus meni sinne ristille kuolemaan, mutta todella välillä on näin meidän elämässämme, että
että joku sellainen vihollisen pelko tai joku saa meidät ajattelemaan näin, että vihollinen jotenkin tässä nyt olisi voimakkaampi. Mutta Elisa sanoi, Herra avaa hänen silmänsä, että hän näkisi. Ja Herra avasi palvelijan silmät ja hän näki, katso, vuori oli täynnä tulisia hevosia ja tulisia vaunuja Elisan ympärillä. Tulee mieleeni lähetystyöntekijä Mari Mattelmäki, joka oli tuolla Ecuadorissa lähetystyötä tekemässä. Ja hän teki tällaista lapsityötä siellä ja pyhäkoulua piti noille Ecuadorin lapsille ja siellä omassa kotonaan. Ja kävi niin, että tuli tällainen rikollisaalto siinä kaupungin osassa, jossa hän asui. Oliko ne joku huumeen liika, mutta kumminkin tällainen rötöstelyporukka putsasi koko asuinaluetta, missä tämä eurooppalainen lähetystyöntekijä oli. Ja kävivät talosta taloon sitten järjestelmällisesti ja ryöstivät talot sitten siellä puti puhtaaksi. Ja Mari ajatteli, että hän on vielä yksin valkoinen nainen ja vielä nämä lapset hänen kanssaan siellä, että Herra, autan nyt tässä tilanteessa. Autan nyt Herra tässä tilanteessa. Ja niin hän sitten erään kerran, kun hän oli siellä kotona, niin hän tajusi, että nyt se liika, niin se on juuri hänen kotitontillaan siinä. Ja hänellä oli ikkuna auki hän ajatteli, että ei auta kuin lapset koota sinne jonnekin huoneeseen ja rukoilla oikein, että Jeesus varjele oikein meidät täällä, minut ja nämä lapset, jotka ovat minulle annettu ja ovat täällä näin minun kanssani, niin varjele nyt, että ei käy mitään. Ja hän kuulee espanjan kielellä, kuinka siellä toinen oikein sähähtää toiselle sen avoimen ikkunan alla, näistä ryöstäjistä ja ties mitä murhaajista. Ja hän sanoo tämä ryöstäjä toiselle, että sinähän sanoit, että se talo on tyhjä ja että siellä on vaan tuo nainen lasten kanssa. Mutta tuo talohan on täynnä harteikkaita, kookkaita miehiä. Emmehän me tuonne taloon voi mennä. Ja he sättivät toisia ja lähtivät pois sieltä talosta ja heidän kimpustaan siellä. Jumala lähetti enkelit oikein avaamaan sitä, niin kuin viholliselle oikein näytettiin nämä Jumalan valkopukuiset enkelit siellä, kun rukoiltiin, että Herra varjele siellä. Ja ihmeellisellä tavalla todella kävi näin, että tuli tämä varjelus siinä tilanteessa, kun tarvittiin. Rakas ystävä, sinunkin tilanteesi Jeesus näkee. Tietää ja tuntee. Ja ehkä hän haluaa avata meidän silmämme tänään näkemään Jumalan valtasuuruutta. Hän on meidän kanssamme ahdistuksissa, koetuksissa, vaikeissa hetkissä. Ei hän ole hyljännyt eikä jättänyt meitä, vaikka meistä välillä siltä voisi aivan kuin tunne maailmassa tuntua. Mutta kiitos Jumalalle, hengen todellisuus, se on elävää ja se on se, mikä ratkaisee. Ja jotenkin tänään tässä me käymme nyt rukoukseen tässä, niin Jeesus haluaa kysyä tänään sinulta ja ehkä sinulta, joka katselet siellä, mikä sinun elämässäsi on tärkeää? Mikä sinulle on arvokasta? Menetkö tämän maailman Black Friday-tarjousten mukana vai kelpaako pitkä perjantain sanoma siitä, että sinä saat valkeat vaatteet lahjaksi, ettei sinun synti häpeä näy enää Jumalan edessä. Haluatko tänään tulessa puhdistettua kultaa? Haluatko uskon kestäväisyyttä, jolla selvität tulevissa koetuksissa, että Jumala saa kaikessa tulla kirkastetuksi ja puhdistetuksi? Haluatko Herran silmät nähdä tässä ajassa oikein? Herra haluaa näitä kaikkia tarjota meille. Herra haluaa tänään niitä antaa meille. Hän haluaa oikein lahjoittaa uskon kautta meille nämä. Ja meidän osuutemme on olla hengellisesti köyhiä ja nöyriä Jumala edessä ja sanoa, näitä me todellisuudessa tarvitsemme elämään.
Kiitos Jeesus, että sinä näet meidän sydämemme tilan, Herra. Sinä näet, Herra, sen, kuinka me olemme väärin nähneetkin monesti sen oman tilanteemme, Herra. Me olemme juuri köyhiä, sokeita ja alastomia. Olemme niin monesti laittaneet, Herra, niin kuin elämämme, mitä tässä ajassa näkyy ja tuntuu ja on saatavissa, Herra. Mutta Herra, me haluamme sanoa, että sinä näet, sinä tiedät, sinä tunnet parhaiten, sinä olet paras sanomaan ja sinä haluat korjata tilanteen, uudistaa tilanteen. Sinä haluat tarjota sitä, mikä on taivaasta, mikä on parasta meidän elämässämme, Herra. Kiitos, Herra, siitä, että tänään sinä annat puhtaat vaatteet, Herra. Herra, jos joku ei tunne vielä sinua, niin kiitos, Herra, että sinä haluat antaa vaatteet, Herra Jeesus rakas. Jos joku on kokenut sitä, että on tullut matkapölyä, tahroja, syntiä, mitä tahansa, kiitos siitä, että Jeesuksen veren kautta on tänään mahdollisuus tulla ja kokea sitä, että minunkin vaatteeni, ne ovat puhdistetut ja valkaissut Jumala edessä ja olen arvollinen käymään niissä, jos tänään koittaa lähdön hetki, niin olen valmis, Herra. Kiitos, Jeesus, jokaisena päivänä, että olisimme valmiit sinun edessäsi, Herra. Kiitos, Herra Jeesus rakas. Anna meille, Herra, sinun näkökykyäsi, Herra. Auta niin, että näkisimme oikein. Näkisimme, mikä on, Herra, kallisarvoisinta, tärkeintä, Herra. Kiitos, Jeesus. Kiitos, että pidät meistä huolen, Herra Jeesus rakas. Ja tällaiseen lopun aikaa, jossa me elämme, Herra, haluamme tämän puhdistetun uskon, kestävän uskon, jota me tarvitsemme, Herra, jotta voimme sinun tahtoasi tehdä ja mennä kestävinä edessä olevassa kilvoituksessa, katseet luotuina uskon alkajaan, täyttäjään ja täydelliseksi tekijää, Jeesus. Kiitos, että siunaat, Herra, täällä seurakuntaa, paikallista seurakuntaa, vastuunkantajia, Herra Jeesus rakas. Siunaa jokaista katselijaa, joka katselee tätä, Herra. Kiitos, Jeesus, että sinä annat, Herra, juuri sitä, mitä me tarvitsemme, Herra. Välillä olemme itse, luulemme ja tuomme sitä, aivan kuin sellaisia niin kuin jouluna pyydämme, että mitä me tarvitsemme, mitä mieli tekisi, mutta Herra, sinä tiedät, mitä me eniten tarvitsemme ja parhaiten tarvitsemme, Herra, ja sitä sinä haluat, Herra, meille antaa. Kiitos, Isä, Jeesuksen nimessä. Aamen.